tilanne oli huono, se, että siitä hävisi lihakset ja toiminta. Oli mukana myös kipu ja kylmäarkkuus. Ja se tavallaan roikku mukana. Sitä ei voinut käyttää. Ei ollut voimaa, ei ollut lihaksia. Tällä hanskalla, kun me otan jostain esineestä kiinni, niin se puristaa sen silleen ja ne lähtee ne langat vetämään ja se antaa semmoisen pienen vedon tunteen tänne sormiloihin, mutta ei paha. Mutta se ote on sitten semmoinen turvallinen ja varma, että me tiedän, että se myös kestää siinä. Tämä perustuu semmoiseen kolmen sormen toimintaan, eli näitä voidaan ohjata ennakkoon. Säädetään tänne nämä herkkyydet ja tehot, eli millä voimalla se puristaa. Ja sitten tässä vielä voi säätää sen, että mikä sormi lähtee toimimaan ekana ja mikä vikana. Ja kun otan täältä virrat päälle, täällä sitten tämmöinen kolme pikaportainen asteikko, johon tehdään älypuhelimella nämä säädöt. Nämä voidaan tänne laittaa sitten muistiin erilaisia työtehtäviä varten. Kaksi kolme kertaa viikossa voimareenin plus joka päivä sitten, silloin kun ei ole voimareeniä, niin joka päivä teen semmoisen sormien tämmöisen jumppareenin, että saa vahvistettua. Testin mielessä olen testannut monia eri juttuja, että haravointia, kun hanska mahdollistaa sen otteen ja jopa tämmöinen soran lapiointi, että sinä saat sitä kahvasta turvallisen ja tukevan otteen, niin se on mahdollista silloin. On siis sanotaan tuonut sitä mielekkyyttä ja motivaatiota ja intoa. Sitten, että tuloa tehtyä ja uskallettua kokeilla semmoisiakin asioita, jos ei tätä olisi, niin jäisi tekemättä. Tässä on jo nyt tällä pelkällä koeajalla. On niin paljon apua. Minä olen saanut tänne käteen toimintaa ja lihaksia reenattua. No, arjessa pärjäisin paremmin. Pystyisin tekemään niitä asioita ja toimia, mitä ennenkin. Käden niin kuin käyttö tämän hanskan avulla niin on tullut niin monipuoliseksi, että kun lähdettiin nollatilanteesta. Kyllä. Että ihan huikea.